Cyclone, en tiedä lasketaanko oikein autotakin paljon vahvempia Wukongilla. Niin nyt löytyy Iivon kautta ja Iivo menee facecheckaan sitä puskan, siinä on se damage, ei saatu mitään. Geraldi on siellä ja hyvä pommi on muuten valmiita siihen Magnet Stormin päälle. Tech Momentti koittaa pelaa itselle tilaa Kupujan Shroudissa, mutta kenettä pitäisi assassinoida, ei kenetkään. Tobbe ottaa tuplan siitä, Siiken on kaatunut jonkun seuraavaksi tripla Tobbelle tästä. Ja Baronin kortti on löydetty. Joo, mitä nyt? Newcomerit vaan. Toppe näyttää täysin, että miksi hänet on tänne niin Chikiri Wikidin rosteriin otettu, vaikka Draxterilla saattokin olla jotain muuta tarjolla mahdollisesti Masetsorille, että mitä joukkuetta olisi ollutkaan ottaa, mutta Chikiri Wikidi pärjäilee täysin niillä omilla kavereillaan, että mitä siellä on valikoitunut ja vahvalta näyttää meno Game 1 Laria vastaan ja tästä otetaan vielä Baronia. Toppe versi eri totem sign offan tässä.